tosi kivan nähdä tällä niinku muissakin yhteyksissä. Vai hyvä. Onks toi viiniä? Mutta miksi sulla on viiniä satussa? Koska mä tykkään viinistä ja mä en voi sitä vääräksi, ei se muuta muskoa. No, mutta siis kun ei siis Ramsa sanot, että ei uskova saisi niinku juoda. Okei, tota niin, kyllähän siellä häissäkin, missä Jeesus oli, siellä loppu viini. Jeesus mutti sen koko veden viini. Mieti kuinka paljon siinä on, oli sitä viiniä. Ja sielläkin joku humaltu, niin miksen mäkin voi. No, mutta... Jos mä haluan joskus edes pitää vähän hauskaa. No mutta siis kun Raamatussa kerrotaan kans Johannes Kastajasta, ja siellä sanotaan, että Johannes Kastaja oli hyvä Jumalan mies, hieno Jumalan mies, ja hän ei väkiviinaan koskenut. Joten niinku silloin, jos haluaa oikeasti olla hyvä Jumalan mies tai nainen, niin ei silloin kosketa väkiviinaa, ei se niinku sovi se homma. Joo, no mä en ajattele sitä, niin mä tykkään tästä, ja kyllähän Raamatus sanoi sitä, mitä mä äsken kerroin sulle. No niin, mutta ei nää tyypit siellä ollut uskossa, siellä häissä. Niin, mutta Jeesus muutti niille, se antoi niille sitä viiniä, kun no, se loppui. No mutta niin. Silti ei uskohainen saa koskea viiniä, se on vaan fakta. Sen takia mäkin otin maitoa. Mitä sä naurat mulle? No oikeesti, mennään vaikka katsomaan. No. Kuule, mennään katsomaan, miten se Raamatussa on. Mennään. Noniin, tässä on Raamattu. Niin. Sitten katsellaan vasta. Varmasti löytyy joku kohta. Sanotaan sille jo. Kattos. Tai niin, no. Älkää juokko viinistä, sillä siitä seuraa riitas minä vaan. Antakaa hengen täyttää itsenne. No, ja mä olin vähän väärässä. No, okei, no ehkä mä mistä satoin vähän väärässä, koska ei sen sanota, että älkää kosketa viiniä. Niin, eikä siitä sanota, että sais kummautua. Niin, no, ehkä se vaan pitää myöntää, että ehkä Raamattu on oikeassa, eikä me. Niinpä. No, olen kaverita, sori. Tänään oli Hesarissa aika mielenkiintoinen haastattelu. Se oli semmoinen, voi Hesarista kertoa, kun täällä luetaan aamulehteä, niin ei ole kaikille tuttua. Se oli, kerrottiin 30-vuotiaasta kaverista ja sen jutun otsikko oli kontrolloimaton kasvu. Ja siinä kerrottiin siitä, kuinka hän on kehittänyt tämmöisen bisneksen, jossa kaikesta mahdollisesta tehdään ikään kuin semmoista ekologista hiiltä. Ja sitä voi polttaa kaikissa mahdollisissa niissä vanhoissa semmoisissa hiilivoimaloissa. Ja hän kertoi, että hän keksi tämän jo, tätä idean jo ihan pienenä poikana kaverinsa kanssa. Ja nyt sitten, tai sen idean tehdä hiiliä. Ja nyt sitten tällä hetkellä näyttää siltä, että monet isot maat ostaa tätä hänen keksintöään. Ja hän odottaa, että tästä tulee sellainen kasvu, jota hän ei voi kontrolloida. Tässä on puhuttu nyt vahvasti siitä, että meidän tulee todistaa. Siitä, että se on oikeastaan melkeinpä ainoa kristityn tehtävä. Kertoa Jeesuksesta eteenpäin, sanoin ja teoin, koko elämällään, koko olemuksellaan. Mutta se ongelma on siinä, että miten siitä tulee sellainen mun koko elämän asia. Kuinka siitä voi tulla sellainen asia, joka täyttää mun elämäni? Kuinka tiedän, että tämä on semmoinen asia, joka todella on Raamatun kehottama asia? Kuinka tiedän sen, että,
että tämä asia ei ole jotain semmoista, joka on ikään kuin ohi tai sitä ei enää tarvitse tehdä. Mulla on edessäni, niin kuin tuossa kerrottiinkin niin meidän ilmoituksissa, että tällainen kuin Roomalaiskirje 14. Mä toivoisin, että Roomalaiskirje 14. luvu, jos sulla on Raamattu, niin sä voit ottaa esille. Ja katsotaan siitä myös sitä kysymystä, jonka esitin, että oletko oikeassa, tai oikeastaan siinä oli, että oletko väärässä. Ja siitä Roomalaiskirjeen 14. luvun puolesta välistä suurin piirtein lähdetään liikkeelle. Siinä on sellainen lause, joka on aivan hirveän oleellinen. Ja jos tämä lause jotenkin tulee sinulle ja minulle niin kuin elämäksi, niin mä luulen, että seuraa kontrolloimaton kasvu. Seuraa jotain sellaista, jota tämä maailma tällä hetkellä tarvitsee. Tämä maailma tietenkin jotenkin odottaa just tämmöistä keksintöä, joka niin kuin tavallaan päästäisi maailman pälkähästä, päästäisi maailman tästä taloudellisesta uhasta, päästäisi maailman tämmöistä kokonaisvaltaisesta niin kuin uhasta siitä, että tämä tulee ekologinen katastrofi, tulee jotain sellaisia asioita, johonka ihmisellä ei ole enää ratkaisua. Ja silloin jotenkin niin kuin odotetaan sitä, että tulisi joku, joka keksisi sen asian, millä nämä asiat voitaisiin selvittää. Ja mielestäni tähän kysymykseen, tähän asiaan on aivan niin kuin räjähdyttävä tuo jae 7 Roomalaiskirjeen 14. luvusta, jossa sanotaan näin. Sillä ei kukaan meistä elä itsellensä, eikä kukaan kuole itsellensä. Kun me ajatellaan meidän omaa elämää, kun me ajatellaan sitä, minkälaiseksi Jumala on meidät luonut, niin Jumala on luonut meidät yhteyteen itsensä kanssa. Jumala on luonut meidät sellaiseksi, että me janoamme yhteyttä Jumalaan. Siitä puhui Johanna tässä alussa. Hän sanoi, että oi kun minä kaipaan sitä yhteyttä. Ja se meidän ylistyksemme oli jotain sellaista, jossa ei ollut monta sanaa, mutta siinä oli se kaipuu Jumalan yhteyteen, se kaipuu Jumalan puoleen, se yhteyden kokemisen nälkä. Ja mä väitän niin, että meille seuraa tässä maailmassa myös hengellisesti, yksilöinä, yhteisönä ja myös evankelioimisen näkökulmasta kontrolloimaton räjähdysmäinen kasvu, kun me tajuamme, että me emme ole niitä, jotka elämme itsellemme, emmekä kuole itsellemme, vaan niin kuin jakeessa 8 sanotaan, jos me elämme, niin me elämme Herralle. Jos me kuolemme, niin me kuolemme Herralle. Sen tähden elimmepä tai kuolimme, niin me olemme Herran omat. Ja tässä kun Janne todisti teille, niin jotenkin mä uskon, että monelle meistä välittyi, että tällä kaverilla on se halu, että hän haluaa evankelioida. Mä tiedän, että se on käytännössä tapahtunut. Janne, paljon liikkuu sellaisten nuorten parissa, jotka käyttää huumeita, jotka on aivan todella suurissa vaikeuksissa. Ja hän uudestaan ja uudestaan tuo esille, että Jumala on ja Jumala rakastaa ja Jumala voi muuttaa sun elämäsi niin kuin hän on muuttanut minun elämäni. Hän saa olla omassa tai niissä porukoissa, niin kuin sanotaan, niissä joukoissa, joissa hän on ennen kiertänyt. Elävä todiste siitä, että Jumala voi muuttaa. Ja kun Jumala muuttaa, hän tekee sen niin, että vain taivas on rajana, eikä sekään ole rajana, kun me ollaan uskovaisia. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Kaikki on mahdollista sille, joka saa elävän yhteyden Jumalaan. Ja se elävä yhteys on sitä, että me emme ole itsemme omat. Me emme ole itsemme kontrollissa, vaan me saadaan avautua hänen mahdollisuuksilleen, hänen johdatukselleen, hänen voimalleen.
Tuossa ennen tätä tilaisuutta me rukoiltiin työntekijöiden kanssa tämän tilaisuuden puolesta. Ja mä koin sellaisen, kerroinkin siellä sellaisen, että kun me pyydettiin johdatusta, mä koin jotenkin sellaisen ison käden tarttuvan omaan käteeni. Ja tämä ei ole vaan, se oli ihana kokemus, mutta se ei tarkoita vaan sitä, että no joo, mennään yhdessä. Vaan se tarkoittaa myös mielestäni sitä, että antaudu hänelle. Anna kaikkesi hänelle. Luovu omasta kontrollista. Luovu omassa oikeassa olemisesta. Luovu omasta oikeudestasi olla jotain. Koska sulla on jo kaikkein suurin oikeus, mitä ihminen voi koskaan saada. Että hän on Jumalan oma. Että hän on Jumalan rakkauden kohde. Että Jumala pojassaan Jeesuksessa Kristuksessa pyhän henkensä kautta asuu meissä ja on tekevä niitä tekoja. Ja tämä sana, niin kuin tässä on hienosti tullut esille, tämä sana ei tyhjänä ja palaa, vaan kun sä kylvät sitä, kun sä pidät siitä, niin kuin pidät sitä totena suhteessa itseensä, suhteessa elämään, suhteessa kutsumukseen, suhteessa toisiin ihmisiin, niin sä näet, että tämä toimii. Ja sä näet, että sä oot osa sitä maailmankaikkeuden hyvää tahtoa. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan että hänellä olisi iankaikkinen elämä. Sä oot osa tätä todellisuutta. Ja se, mitä me täällä uskovaisten tilaisuudessa ja soluissa ja kaikissa tehdään, me saadaan antautua sille. Me antaudutaan, me nähdään se oma mahdottomuutemme, oma syntimme, omat ne demoniset voimat, ne sodan käynnit, mitä on menossa, mihinkä Jannekin viittasi. Mutta me saamme todella nähdä, niin kuin Johanna sanoi, että hän oli runneltu meidän pahojen tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi ja hänen haavojensa kautta me olemme parattu. Tämä on semmoinen transformaatio, joka on iankaikkinen, kaiken niin kuin sisällään pitävä valtava asia. Me saadaan muuttua ja meidän ei tarvitse olla niissä siteissä ja me saamme elää. Tai sitten jos meidän osamme on kuolla, me saadaan elää ja kuolla Herran omana. Ja tiedättekö, minkä tämä vaikuttaa? Tämä vaikuttaa monta asiaa, mutta ensimmäinen, yksi tärkeimpiä asioita on tämä. Sitä voisi lukea sen tästä jakeesta 12. Siinä sanotaan näin. Niin on siis meidän jokaisen tehtävä Jumalalle tili itsestämme. Tulee päivä, jolloin katsotaan, oletko sinä vuohi vai oletko sinä lammas, pääsetkö sinä taivaaseen vai joudutko sinä helvettiin. Ja se on yksi semmoinen asia, joka tuo meidän elämäämme valtavan dramatiikan. Se tuo meidän elämään myös semmoisen ison valinnan siitä, että minkä omat me olemme. Mutta kun me olemme Jumalan omat, kun me olemme niitä, jossa Jeesus asuu, niin tämäkin, että me teemme tilin, niin me saamme tehdä jotenkin tiliä siitä, mitä Jeesus on jo tehnyt meissä, meidän puolestamme ja meidän kauttamme ja meihin liittyen myös tässä maailmassa. Ja silloin se semmoinen ajatus tuomiosta tai semmoisesta raskaasta velvollisuudesta haihtuu. Me ollaan vain osa sitä suurta hyvän kokonaisuutta, mitä Jumala tekee. Jumala on hyvä. Hän haluaa, että tässä maailmassa, tässä hämmennyksen, pahuuden ja monenlaisten uhkakuvien maailmassa, hyvä voittaa pahan. Oikeus, se oikeus, joka meille kuuluisi, tälle maailmalle kuuluisi, olisi tuho. Helvetti, mutta hänen työnsä perusteella Jumalan oikeus, Jumalan pyhyys tuleekin meidän osaksemme, koska Jeesus on sen kaiken tehnyt. Ja siitä seurauksena on se, että lällällään meidän ei tarvitse tässä tuomiojutussa olla kiinni. Kohta yksi liittyen tähän tuomioon on tuo jae 22.
Pidä sinä itselläsi Jumalan edessä se usko, mikä sinulla on. Onnellinen on se, joka ei tuomitse itseään siitä, minkä oikeaksi havaitsee. Eli kun meillä on usko Jumalan edessä, kun meillä on Jeesus Kristus sydämessämme, niin kuin saa olla, ja jos ei ole, niin tänään on. Ihan varmasti. Jos sä mietit, että miten tämä on mahdollista, niin tänään se on mahdollista. Ihan absoluutti. Se on Jumalan sanan totta, ja se toimii. Mutta on myös se niin kuin jotenkin, mikä meitä, ja usein voisi sanoa näin, että meitä suomalaisikin riivaa semmoinen niin kuin, semmoinen loputon itsensä tuomitseminen. Kun niin kuin me ollaan näissä parissa aikaisemmassa illassa puhuttu siitä häpeästä, siitä semmoisesta mahdottomuudesta, että mä voisin hyväksyä omalle kohdalleni sen, että mä olisin jo, tai mun elämässäni olisi jo käsitelty tämä tuomioasia. Muistatko, mitä Raamatussa sanotaan? Että siellä kuvataan sitä, että me ollaan Jumalan omat, mutta ne, jotka eivät ole, ne on jo tuomittu. Eli tämä tuomioasia on jo käsitelty. Ja siksi meidän ei tarvitse omassa elämässämme, omassa vaelluksessamme ottaa sitä niin kuin semmoista tuomion osaa itsellemme. Me saamme olla, niin kuin Jani tuossa rukoili, vapaita. Avot, me saadaan olla vapaita siksi, että tämä asia on jo hoidettu. Ja mitä siitä seuraa? Onnellinen on se, joka ei itseään tuomitse. Koska tässä tuomiossa on myös jotain semmoista, että me otetaan Jumalan paikka. Jumala on antanut kaiken tuomiovallan Jeesukselle ja hän hoitaa sen. Meidän ei tarvitse siitä perustaa, mutta siitä me saamme perustaa, että me ollaan Jumalan omat. Eli me tai kuolemme, olemme hänen omansa. Olemme häneen, niin kuin sanotaan, kastetut. Olemme häneen päällemme pukeneet. Olemme tulleet pimeydestä valkeuteen. Olemme päässeet kuoleman vallan otteesta hänen ihmeellisen vapauteen. Ja niinpä, meidän ei tarvitse enää toisiamme tuomita. Itseämme tuomita. Ja vielä yksi helpotus, mikä on aivan hirveä suuri helpotus tähän väärässä ja oikeassa olemisen kysymykseen, on se, että meidän ei tarvitse tuomita toinen toistamme. Ajatelkaa, mikä helpotus. Kuinka usein meitä menee valtavasti energiaa siihen toinen toistemme tuomitsemiseen. Ja meidän ei tarvitse sitä tehdä, koska Jumala on antanut kaiken tuomiovallan pojalle, ja me tiedetään, miten hän tässä asiassa menettelee. Eli luetaan jakeet 3 ja 4. Tässä siis puhutaan tästä kysymyksestä näiden niin kuin uhrilihojen syömisestä, siitä koko sitä tähän liittyvästä vaikeasta kysymystä, jota roomalaiskirjassakin käsitellään. Jae 3. Joka syö, älköön halveksiko sitä, joka ei syö. Ja joka ei syö, älköön tuomitko sitä, joka syö. Sillä, kuunnelkaa, Jumala on ottanut hänet hoivaansa. Jae 4. Mikä sinä olet tuomitsemaan toisen palvelijaa? Oman isäntänsä edessä hän seisoo tai kaatuu. Mutta hän on pysyvä pystyssä. Ja miksi? Sillä Herra on voimallinen hänet pystyssä pitämään. Otetaanko me tätä todesta, että Herra on voimallinen pitämään minut pystyssä. Ja yllätys, yllätys, Herra on voimallinen pitämään myös toiset pystyssä. Ja tämä on jotain sellaista, kun me ollaan aivan uskon ytimessä siinä, että Jumala on luotettava. Mitä hän on luvannut, sen hän pitää. Ja usko on sitä, että me lujasti luotamme siihen, mitä hän on luvannut. Niin hän sen pitää ja tämä asia toimii. Eli me saadaan olla hänen omansa. Hän on ottanut tuomiovallan meiltä pois. Se on suuri helpotus. Ja meidän ei tarvitse tuomita itseämme, koska me olemme Jumalan omat, koska
ne teot, minkä perusteella meitä voisi tuomita, on Jumalan tekemiä tekoja meissä Jeesuksessa Kristuksessa. Ja meidän ei tarvitse toista ihmistä tuomita, koska hänet on myös Herra omaksi ottanut, sen veljen ja sisaren. Älköön tuomitko sitä, joka syö, sillä Jumala on ottanut hänet hoivaansa. Ja vielä sanotaan siis, että tämä toinen, tämä lähimmäinen, tai hänen liittyen, Herra on voimallinen hänet pystyssä pitämään. Ja tähän me tarvitaan soluja myös. Nyt on 254 ilmoittautunut, että vielä kerkee toinen mokoma lisää, 500. Me tarvitaan sitä, että me rohkaisin toisen toisemme, hei sä pysyt pystyssä. Sitähän Timo tuossa mainosti, että tämä on tämmöinen, tämä solu on pystyssä pysymisen instituutio. Kannattaa pysyä pystyssä mieluummin kuin olla jossain ojassa tai kaatuneena. Pystyssä pysyminen on paljon mukavampaa. Ja pystystä pysymisessä auttaa se, että on toisia, jotka pysyy pystyssä kanssa. Ja voi toisen innosta innostua ja toiselle voimaa suoden, niin kuin Sionin kannetteleissa veisetään, lauletaan. Jae 17. Sillä ei Jumalan valtakunta ole syömistä ja juomista, vaan vanhurskautta, rauhaa ja iloa Pyhässä Hengessä. Mä kysyn, kuka teistä kokee tällä hetkellä vanhurskautta ja rauhaa ja iloa Pyhässä Hengessä? Hän nostaa käden. No sanotaan, että 27% noin vanhana tilastotutkijana, noin 27% sanoisin. Meidän pyrkimyksemme on se, että me saadaan. Ja että Jumala saisi, että tämä tulisi jokaisen kohdalle. Tämä ei tarkoita sitä, että sun elämässä olisi yhtä niin kuin vaikeuksista vapaata vyöhykettä koko ajan, vaan pikemminkin päinvastoin. Vaikeudet ovat semmoista, josta ei eroon päästä vasta kuin taivaassa. Mutta se ei merkitse sitä, ettemmekö me voisi sisimmässämme, sydämessämme tuntea vanhurskautta, eli sitä, että me kelpaamme Jumalalle. 2, rauhaa. Sitä, että meillä on rauha Jumalan kanssa. Että meidän synnit on sovitettu, meidän niin kuin, taistelu saatanan kanssa on, meillä on jo se tieto, että me ollaan voitettu. Ja vielä, että meillä on ilo. Ja tässä on käytetty tätä Pyhässä Hengessä, siis hänessä meillä on ilo. Hän antaa meille ilon. Hän antaa meidän sydämemme vanhurskauden, rauhan ja ilon. Ja siitä me niin kuin jotenkin saamme sen myös kristittynä olemisen identiteetin, sen ketä me olemme. Jae 19. Niin tavoitelkaa siis sitä, mikä edistää rauhaa ja keskinäistä rakentumistamme. Eli nämä asiat, vanhurskaus, rauha ja ilo, saa olla sydämessämme. Mutta nämä vaikuttaa sen myös, että me halutaan edistää sitä, näitä asioita elämässä. Me halutaan ei edistää tuomitsemista, me halutaan ei edistää jotenkin semmoista tilintekemisen mieltä, vaan me saadaan edistää sitä, että tässä maailmassa meillä olisi rauha ja olisi keskinäinen rakentuminen. Mä uskon, että näissä lopun ajoissa me saadaan nähdä myös sellaista yhteyttä, mitä me ei olla ennen nähty. Koska se yhdistävä tekijä ei ole joku kirkkokunta tai joku oppirakennelma, vaan se yhdistävä tekijä on tämä persoonallinen, elävä, vuorovaikutuksellinen suhde Jeesuksen kanssa.
Me saadaan elää suhteessa häneen. Me saadaan elää suhteessa siihen, että meidän elämämme todella vaikuttaa tässä maailmassa muuttavasti. Sillä ei kukaan meistä elä itsellensä, eikä kukaan kuole itsellensä. Jos me elämme, niin me elämme Herralle. Jos me kuolemme, niin me kuolemme Herralle. Sen tähden elimmepä tai kuolimme, niin olemme Herran omat. Tähän me saadaan luottaa. Ja tänään mä haastan sinua, joka täällä olet, antautumaan tälle. Jotenkin antamaan asiasi Herran haltuun. Ja tämä on niin kuin äärimmäisen niin kuin tärkeää. Jotenkin mulla on se huoli, että sitä, että me kerrotaan evankeliumia, sitä on aivan liian vähän. Ja sitä, että me nähdään uhkakuvat, me nähdään tuomio itsessämme toinen toisessamme, sitä on aivan liian paljon. Me ollaan jotenkin, koemme olevamme tuomittuja, tuomitsevia. Me koetaan olevamme ilman vanhurskautta, iloa ja rauhaa. Mutta niin ei tarvitse olla. Koska tänä iltana Jeesuksen Kristuksen nimessä sinun elämäsi tässä suhteessa voi muuttua. Sinä saat jättää niin kuin taaksesi sen suon, jos tuntuu siltä, että askel askeleelta pohjaa menemme. Ja sinä saat varustaa, sinä saat laittaa jalkasi kalliolle niin, että tuo suunnattoman suuri armo, tuo Jumalan hyväksyntä, tuo ansaitsematon rakkaus voi tulla sun osaksesi. Niin, että sä löydät kallion, joka kestää. Kallion, jota sä saat ihan niin kuin kosketella. Kristus on mun kallio. Tämä pitää. Tämä ei ole suo. Vaan tämä on jotain sellaista, joka kestää. Kestää. Me oltiin joskus Markuksen kanssa, oliko se nyt Boliviassa, jossa meillä oli kampanja. Ja siellä oli tämmöinen näyttämö tai tämmöinen lava. Se oli niin hutera. Että kun siellä sitten oli innokas ylistäjien joukko ja volyymi oli maksimilla, siis että sen kovempaa ei voi ylistys kaikua kuin siellä kaikua. Että kun sitä kuulin, ajattelin, että hyvästi kuulo, tervetuloa joku muu. Se oli aivan hirveä se meteli ja se lava oli sellainen, että tuntui, että minä hetkenä vaan se voi niin kuin antaa periksi. Ei se antanut, mutta kyllä se tuntui siltä. Ja toinen kuva, joka liittyy kauan sitten, oltiin konferenssissa, jossa pappi, joka monta kertaa tämän kertoo, mutta pappi, joka tuntui sitten, että seurakunnassa ei mitään tapahdu. Tämä on kuollut seurakunta, oli konferenssissa, eikä tapahtunut sielläkään mitään, mutta kun hän tuli sieltä kotiin, niin Jeesus olikin tullut siihen seurakuntaan, kun hän rupesi puhumaan. Tämmöisellä stakesilla hän tippui alas seurakuntansa keskelle. Tänään Jeesus haluaa tulla lihaksi sun elämässäsi. Hän haluaa tulla todeksi. Hän haluaa tulla niin todeksi, että sä tunnet sen aisteillasi. Sä tunnet sen näölläsi, kuulollasi, haistillasi, maistillasi, tuntoaistillasi. Koko olemuksella. Ja mitä siinä tunnetaan? Siinä tunnetaan se, että minä olen hänen omansa. Hän on minun ylistyslauluni. Hän on minun riemuni. Hän on minun toivoni. Hän on minun elämäni. Mä pyydän ylistysryhmää tänne ja mä pyydän, että te nousette ylös. Mulla on semmoinen ajatus, että tuossa ylistyksessä oli niin iso semmoinen Jumalan läsnäolon viesti. Me tänään vähän pitempään ylistämme tämän mun
puheenvuoron jälkeen, mutta sitä ennen on se asia, mikä on kaikkein tärkein, on se, että sinä saat kokea, olla, tuntea, elää todeksi, että sä oot Herran oma. Mitä tämä tarkoittaa? Se tarkoittaa myös sitä, että jos sulla on tällä alueella niin kuin epäselvää, niin mun Raamattoni ei sano niin, että tämä asia nyt on epäselvä asia. Eikä tässä roomalaiskirjeen 14. luvussa, ei siitä sanota, että okei, usko on kyllä tärkeä, mutta se jää vähän niin kuin epäselväksi ihmisille. Että sitten oikeastaan tulee sellainen yllätysjuttu silloin niin kuin siellä viimeisellä tuomiolla, että hoi, hyvin tässä kävi. Ei tässä niin sanota, tässä sanotaan näin. Niin on siis meidän jokaisen tehtävä Jumalalle tili. Mutta tässä sanotaan myös niin, että sille ei kukaan meistä elä itselleen eikä kuole itsellensä, vaan jos me elämme, niin me elämme Herralle. Jos me kuolemme, niin me kuolemme Herralle. Sähden tähden elimme tai kuolemme, olemme Herran omat. Ja siitä tuomiosta vielä se, että meidät tai ne, jotka eivät ole Jeesuksen omat, jotka eivät uskossa ota häntä vastaan elämäkseen, heidät on jo tuomittu. Ja mä kehotan sua, että älä jää tähän tuomion tilaan, vaan pääset tänään vapaaksi. Siksi kun me aletaan nyt ylistää, niin mä toivon, että sä lähdet tähän eteen ihan hetkeksi. Me rukoillaan sun puolesta. Ja mä tiedän, Jeesuksen nimessä mä oon varma siitä, että sun elämäs muuttuu. Vaikka tämä on pieni asia ja ihan hetkessä ohi, niin se on jotain sellaista, joka vaikuttaa sulla iäisyyteen asti. Johanna. Nyt lähden liikkeelle. Ja ota ystävä mukaan, jos et uskalla lähteä ilman ystävää. Tuu. Tänään Jumala koskettaa sinua. Tule! Täällä on yksi tai kaksi ehkä semmoista ihmistä, jotka ajattelee, että tämä ei ole mulle mahdollista. Kun sä ajattelet tätä, niin sä näet vaan niin kuin tuomitsevat vanhemmat. Sun äidin ja isä, joka ei koskaan jotenkin rakastanut sua. Jos sä oot niin kuin niinä ajatukseni siellä penkissä vielä, niin nyt mä sanon sulle, että sut Jumala on nähnyt. Ja se ei ole totta. Jumala rakastaa sua ja haluaa yhteytensä. Vaikka sun vanhemmat, vaikka Raamatussa, vaikka äitini hylkäisi. Minä en sinua hylkää enkä jätä. Ja nyt sä vielä kerkit, että jos tää koskettaa sun sydäntäsi, niin lähde vielä liikkeelle. Saattaa olla sellainenkin, joka on jo ollut jotenkin usko, mutta tää ei vaan toimi tai tunnu jotenkin. Ihanaa, että sä oot täällä edessä. Ihanaa, että Jumala kutsuu. Mä pyydän, että sä toistat perässäni. Jani auttaa sua siinä tämmöisen lyhyen rukouksen. Ja tää rukous, vaikka se on lyhyt ja yksinkertainen, niin kun me saadaan suulla tunnustaa ja sydämellä uskoa, niin tää vaikuttaa sen, ja Jumala sen vaikuttaa Jeesuksen työn perusteella, että sä siirryt. Siltä tieltä, joka vie pois Jumalasta, sille tielle, joka vie lähemmäs ja lähemmäs häntä. Nyt rukoile tämmöinen lyhyt rukous ääneen. Rakas Jeesus. Rakas Jeesus. Annan elämäni sinulle. Annan elämäni sinulle. Palaan sinun luoksesi. Palaan sinun luoksesi. Anna minulle minun syntini anteeksi. Anna minulle minun syntini anteeksi. Tarvitsen sinua. Tarvitsen sinua. Ja nyt kuuntele. Jeesuksen palvelina sanon sinulle, että Jumala armosta Jeesuksen Kristuksen tähden antaa sinulle sinun syntisi anteeksi.
Ja tämä syntiesi anteeksiantamuksen minä en nyt vaan toivota tai totea tai sano, vaan minä julistan. Ja se julistus tarkoittaa sitä, että tässä on, niin kuin me saadaan uskoa Raamatun perusteella, Jumalan auktoriteetti. Ja mä käytän nyt sitä semmoista avainten valtaa. Mä päästän sut Jeesuksen nimessä, Jeesuksen niin kuin voimassa siitä sun elämän siteistä, siitä sun syytöksestä, siitä sun synnistä. Ja sä pääset vapaaksi. Jeesuksen palvelina, Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Mä julistan sulle kaikki synnit anteeksi. Ja nyt sä saat tulla vapaaksi. Myös niistä asioista, jotka sua sitoo. Ja susta tulee vapaa. Ja susta tulee hänen omansa. Ja sä voit sanoa, oikeastaan, toistapa vielä tämä. Elin tai kuolen. Elin tai kuolin. Olen Jumalan oma. Olen Jumalan oma. Ja tämä on nyt totta sun elämässäsi. Ja Pyhä Henki vahvistaa sen.